Voi vitsi. Voi vitsi. Mä oon nyt märäksi mennä tässä samaan marjapensaat. Niitä ei saa mennä, pitää kastella märäksi. Pannapa se pallo tää ja aletaan pelaamaan. Piti tällä kertaa pelata siellä, missä yritettiin pelata, mutta... Ihan sama. Siellä on aurinko. Putkitaan. Täällä on sotanut tänne aika paljon täällä ulkona. Mä en tiedä, uskallanko vielä mennä sinne puolelle, mutta saapii nähdä, kun mä sinne menen, mutta nyt en potkaisen pallon tonne. Vähän potki pallovideo tällä kertaa, koska nyt tämmöisiä ikinä tehnyt, niin tää on tosiaan pallo, jossa ei ole tarpeeksi ilmaa, koska se tosiaan pomppua niin hirveän tarpeeksi paljon. Mutta se pomppuu niin paljon kuin tarvitsee. Ja pallo lentää tonne. Potkasin sen nyt. Noin. Onnistuin siinä. Hyvin putkasemaan sen. Ei sinne pensaaseen. En pidä pensaista. Pallo kädestä tähän näin. Ja sitten pinchistä tämä kädellä. Uusto. Noin tässä on se meidän pallo se kädessä. Mä tosiaan ajattelin tähän tauon tätä videoa ja jatken kohta lisää pallottelua. Hauskaa sellaista. Joka tosiaan tauon tätä videoa ja kohta jatketaan yhdessä tietyssä paikassa. Tosiaan nyt jatketaan. Istuin tämmöiselle paikalle ja grilli muuten grillittiin juhannuksen. Mut nyt potkitaan tästä vähän eteenpäin. Tällöin! Se ei se mei tuonne toiselle puolelle. Mun pitää vähän kääntää tätä kameraa, että näyttää, miten tää pallo menee. Kyllä se pallo menee silleen vähän oudosti. Ihan roskaa mun kädessä. Mä kohta mä lupun tätä videon tehdä, mutta pieni pallovideo sinne. Tei tosiaan niin paljon pomppaa, kun semmoset pallot, missä saa enemmän ilmaa. Yksiä mä yritän tätä alta saa sitten pallon. Ja tosiaan, tässä ei tule kauhean pitkää videoita. Tosiaan, yritän vielä vähän pomputtaa tätä palloa ja sitten lupetan tätä videoa tähän. Ei tää pallo kyllä hirveen hyvin tee tätä, mutta tekee niin hyvin kuin pystyy. Näin. Laitan se vaikka tuonne alas. Pöin menon menemään. Ei vitsi. Pelkästä tippuu rotkoon. Ei rotkoon vaan tonne alas. Voin näyttää, jos te et. Noita ei tarvitse näyttää. Haluaisin näyttää, jos te ette halua näitä koivukolmia. Mut tosiaan mä vielä yhden tempun. Tai jutun tälle. Tosiaan mä vielä yhden tempun. Tällä pallolla tein ja sitten lopetetaan videon tähän. Ikä vähän... Ei vittu! Moi jumala! Pelkästään tippu tähän rotkoon! Näettekö te siellä alla on? Kauhean ruptiputus! Ei peppu! Nyt tää pallo... Tää pallo saattaa loppu tähän! Oottakaa hetkinen! Tää video lupa tehdä tätä. Mut tosiaan, minä palaan tämän pallon tähän maahan ja käännän vähän kovaa kulmaa ja lopetan tämän videon sitten. Mut tosiaan, kuvattiin tällä kertaa pallovideo. Minecrafter craftaa. Hei hei ja näkemiin. Nähdään seuraavien videon parissa. Hei hei.